What's up guys? Täällä on Jere, nyt kuvataan Guanaa-videota. Tai Guanaa, miten se sanotaan, mä en osaa mitään. Mut joo, tänään vastaillaan kysymyksiin. Ja kysymyksiä tuli noin 11. Meinasin sanoa 19, mut mä sanoin 11, joten shut up and shit down, my boy. Alright, vastataan ensimmäiseen kysymykseen. Minkä ikäinen oot? 16. Ja ensi vuonna täytän tammikuun 15. päivä 17. Eli mä oon 03 ja niin edespäin. Miten kauan oot ollut sun tytyn kanssa ja mitkä on top 5 parasta puolta teidän suhteessa ja siinä tytyssä? Mä oon ollut 2 kuukautta ja se 2 kuukautta tulee tänään täyteen. Eli nyt on torstai, niin riippuu miten te katsotte tätä, mutta torstai on se päivä, milloin on tullut 2 kuukautta täyteen. Top 5 parasta puolta suhteessa. Varmaan pussailu, kyllä. Sitten musiikin kuuntelu, hengailu, naureskelu, vitsien heittäminen, halailu. Ja tytyssä on parasta varmaan se, että hän on hyvin huumorintajuinen ja hän on hyvin mukava. Ja mitä vielä? Joku kolmas. Kaunis. Noin. Kaikki tytöt ovat kauniita ja miehet ovat sikoja. Eiks niin, muijat? En mä tiedä. Mikä on parasta elämässä? Mitä oot tehnyt? No varmaan tää, että mä oon saanut tehdä näitä YouTube-videoita jo varmaan 4 vuotta YouTubeen. Et se on aika makeeta ja sitä mä haluan tehdä edelleen, vaikka mä menisin amikseen tai töihin. Silti mä yritän tehdä näitä aina kun mä ehdin ja silleen, että mulla on itelläkin motivaatiota silloin tehdä näitä. Että joo. Missä sä asut? Vitsi, tää on hirveen vaikea kysymys. Mä en tiedä. Mä luulisin, että varmaan ihan Suomessa. Mikä sai sut tekee musiikkia? En mä tiedä. Jostain syystä vaan tuli semmonen mieli, että nää videot on kyllä niin nähtyä, joten mä mietin, että voisi tehdä vähän musiikkia myös. Ja sehän on hyvin edistynyt se musiikin teko, että vaikka alussa on ollut silloin 2 vuotta sitten aika surkeita musaa, niin mun mielestä mä oon itse kehittynyt tässä musan teossa, että nykyään sitä voi myös ihan kuunnella, että jos on semmoista, että mä vaan tyyli 3 aikaa aamuyöstä, tiedätkö, äänitän ja mä oon silleen, joo, tänään mä räppään tälleen. Mä en pysty räppään kovaa, koska muuten mun faija kuulee, mitä mä teen. Et joo, se on ollut hyvää duunia. Ja sit kun on päässyt myös friendit mukaan, niin siitä on tullut vielä parempaa, ettei tarvi sille yksin tehdä kaikkea. Ja sille friendit pääsee myös näyttää omia taitoja ja kaikkea tommosta. Mikä on sun... The voice crack. Mikä on sun äidin koiran lapsen nimi? Tällainen niinku perussuomalaisittain. Minä luulisin, että se on Pertti Karjalainen. Paras elokuva, minkä olet nähnyt. Varmaan niinku tuolla julisteessa näkyy Justin Bieberi. Niin Justin Bieberin Believe-elokuva. Elikkä se viimeisiksi tehdyin elokuva. Jos teitä kiinnostaa itse henkilö tai itse elokuvat, niin ehdotan kattoo. Vaikka siinä on vähän enemmän semmoista, että siinä on keikas kuvattuja kohti. Mut siinä on myös tarinaa tosta niinku hänen elämästä ja muuta semmoista. MP69 kaltaiset räppärit. Se on vähän trash. Ja muutenkin, jos muut kysytään mielipidettä, niin älkää ottako tunteisiin, koska se on vain mun mielipide. Se ei tarkoita, että se on totta. Vaan te voitte myös olla eri mieltä, joten älä suutu. Minkä takia lähes jatkuvasti, kun menen pelaamaan Call of Duty Black Ops 4 zombiita, niin siinä tulee error game session no longer available. Mä mietin, että sun kannattais niinku vaihtaa konsoliin. PlayStation on niinku sille ihan hyvä, silleen niin ja näin. Mut mä mietin, että olisiko Xboxi silleen vähän parempi, mä mietin. Jotkut on silleen hyviä Xbox. Mut hei, jos sun pleikkaa niin paska, niin vaihda se Xboxi, niin elämä hoituu taas paljon paremmin. Ja taas jälleen kerran sama kysymys. Missä päin asut? Suomessa. Söisitkö ennemmin kasan heinää vai läjän ruohoa? Mä en silleen osaa vastata, mut se on varmaan toi mämmi. Koska mä en pitkä aikaa syönyt sitä, niin se on ihan jees.
sitten testata joku päivä. Mut ei! Kiitos kaikille, jotka oli katsomassa tätä videota tai olitte silleen, että joo, mä katsoin vain 3 sekuntia, tää oli ihan paska, niin en mä katso enempää. Mut joo, kiitos kaikille, jotka katsoi edes tähän asti tätä mun rumaa naamaa. Mut hei, tykkää jos pidit, laita kommenttia, mitä mieltä olit tästä videosta ja mitä muuta videota haluaisit tulevaisuudessa multa tai kaikkea tommosta. Niitä voi ehdotella mulle niin paljon kuin haluu. Ja tilaa myös kanava, jos tykkää mun sisällöstä tai muutenkin siitä, mitä mä teen tänne, tai muutenkin tykkäät minusta. Mut ei mennä sen enempää näihin juttuihin, ettei me ihan yli, joten somu puolesta morjens! Huu!